Hyvää huomenta, hyvät kuntien kulttuuritoimintaa toteuttavat ja edistävät ihmiset. Viime viikolla tosiaan tuli voimaan 1.3. lakiuudistus, joka uskoakseni on ilo teille ja meille kaikille. Tämä uusi laki tosiaan kehystää kuntien kulttuuritoiminnan toteuttamiseen liittyvän ajattelutavan. Asemoi toiminnan toisaalta suhteessa kuntien politiikkatehtäviin ja toisaalta suhteessa kansalliseen kulttuuripolitiikan kokonaisuuteen. Asettaa tavoitteita tehtävät kunnissa tapahtuvalle toiminnalle ja ilmaisee ne tavat, joilla valtio tukee ja edistää sitä. Tämä kumottu laki oli vuodelta 1992-90-luvun alusta, eli melkein 30 vuotta vanha, tai olisi tullut lähiaikoina 30 vuoden ikään. Maailma ja suomalainen yhteiskunta on muuttunut noista ajoista monin tavoin. Emme ole sama Suomi kuin tuolloin, eikä Suomi näyttäydy samanlaisena kaikille. Toki olemme edelleen jotain sellaista, jota voi kutsua hyvinvointivaltioksi, jossa palvelujen tasavertainen saatavuus sekä alueellisesti että sosiaalisesti on sekä ihanne, tavoite, että kohtuullisessa tai nyt vähintään välttävässä määrin toteutuva käytäntö. Mutta maahanmuutto, maassamuutto, syntyvyys, yhtenäiskulttuurin hajoaminen, yksilöllistymiskehitys, makujen, mieltymysten, tottumusten, elämäntapojen, arvojen, asenteiden muuttuminen. Kaikki nämä ja monet muut seikat ovat muuttaneet sitä alueellista ja sosiaalista maisemaa, jossa kunnat ja niiden kulttuuritoimi tänä päivänä toimivat. Ja tämä vaikuttaa siihen, millaisia toimintoja ja palveluja kunnissa tulisi olla, millä tavoin niitä tulisi tarjota, kenelle niitä tulisi kohdistaa, millä tavoin millekin ihmisjoukolle tai niille yksilöllistyneille ihmisille, näiden omine odotuksineen ja tarpeineen. Siihenkin se vaikuttaa, millä tavoin ne ihmiset, joita toiminta koskee tai joita toiminnalla halutaan tavoittaa, tavoitetaan vai tavoitetaanko heitä. Tunnistetaanko kulloinenkin ihmisjoukko tai kohdejoukko, jos sellainen on. Osataanko heitä puhutella, kuunnella, olla vuorovaikutuksessa. Ja vielä vaativampia kysymyksiä. Tavoitetaanko nimenomaan heitä, jotka vähän tai muita vähemmän välittävät tai näyttävät välittävän siitä taiteen ja kulttuurin hyvästä ja hyvää tekevästä voimasta, joita te käytännön toiminnan tekijät kunnissa tai me hieman etämpänä käytännön toiminnasta täällä ministeriössä tai muualla kulttuuripolitiikan visioinnin, tavoiteasettelun ja suunnittelun maailmassa näemme heille hyväksi, hyvänä tuotettavan ja tarjottavan. Miten saada heidät mukaan toimintaan? Miten saada heidät kiinnostuneiksi tai jopa innostuneiksi kulttuurista ja taiteesta? Tai jos ei sentään sitä, niin edes vääntäytyneeksi paikalle tunnustelemaan ja kokeilemaan, josko tuossa kenties epäilyttäväksikin mielletyssä asiassa, jota taiteeksi ja kulttuuriksi kutsutaan, olisi sittenkin jotain minua koskettavaa, minua kiinnostavaa, minua puhuttelevaa. Miten saada heidät mukaan toimintaan ja paikalle, kun me jotain teemme, tuotamme ja järjestämme? Vai hetkinen, olisiko kysymys enemmänkin siitä, miten he saisivat meidät kiinnostuneeksi siitä, miten he elämänsä elävät, millaisissa oloissa ja millaisin elämän ehdoin eksistenssiään tuottavat, ylläpitävät ja uusintavat? Mitä odottavat? Vai odottavatko mitään? Ja jos eivät odota tai jopa eivät halua toimintaa ja palveluja juuri meiltä, niin miksi? Tämän tapainen on se maisema, kulttuuripoliittinen kehys, johon kunnan kulttuuritoiminnan nykytila asettuu. Tosin tässä on vasta yhden taulun kehystys. Toinen taulu täytyisi kehystää toisella tavalla. Siinä saattaisi olla yksinäinen, kenties vähän huonosti tunnistettava hahmo, jossain taulun laidassa. Mitä hän siellä tekee, vai tekeekö mitään?
Näyttää hieman säikkynä pälyilevän tyhjään tauluun päin. Onko täällä ketään muuta? Muita? Yksinkö minut on tänne heitetty ja jätetty? Hetken päästä tämä hahmo astattaa varovasti muutaman askeleen eteenpäin ja voimme nähdä, että hänellä on iso reppu selässään. Mitä siellä mahtaa olla? Kyllähän me kaikki täällä salissa olevat kaikki sen tiedämme. Reppu täynnä kuntien kulttuuritoimintalain 166/2019, säädöksiä ja niiden perusteluja. Yleviä tavoitteita, tehtäviä paljon. Miten minä ne kaikki toteutan? Miten selviän tästä kaikesta? Hahmon tunnistattekin. Monta sellaista taitaa olla täällä paikalla, salissa ja siellä kameran takana. Tai jossakin siellä. Pitäisikö meidän lainvalmistelijoiden ja laatijoiden tuntea syyllisyyttä? Tulimmeko antaneeksi liian suuren taakan kunnissa kulttuuriasioista vastaaville? Vaadimmeko ja edellytämmekö liikaa? Tunnistimmeko ja tunnistammeko kuntien moninaisuuden ja erilaisuuden? Toisissa on tekijöitä paljon, toimintaa paljon, aktiivisia ihmisiä sekä palvelujen tuottajissa että vastaanottajissa, käyttäjissä. Toisissa ei ole oikein sitä yhtäkään kokonaista ihmistä lain velvoitteita edistämään ja toteuttamaan. Miten käy hänen? Tunnistimme ja tunnistamme toki vaikeudet ja haasteet. Laissa sanotaan kyllä selvästi, että kunnan tehtävänä on järjestää kulttuuritoimintaa, ja sen päälle tulee vielä kaikkiaan 7-kohtainen lista tehtävistä. Mutta siinä sanotaan myös, että kunnan tulee ensimmäisen momentin tehtäviä ja niihin liittyviä palveluita toteuttaessaan ottaa huomioon paikalliset olosuhteet ja voimavarat. Ja lisäksi sanotaan, että kunta voi järjestää kulttuuritoiminnan itse tai yhteistyössä toisten kuntien kanssa tai muulla tavoin. Laki jättää paljon vapausasteita lain toteuttamisessa. Voi olla, että joku pitää sitä heikkoutena, joku vahvuutena. Kuntien moninaisuus ja erilaisuus on kuitenkin tosiasia, sanoisiko hyvässä ja huonossa mahdollisuudessa. Lainsäätäjä on lähtenyt siitä, että hyvistä mahdollisuuksista kannattaa ottaa kiinni ja rakentaa niiden varaan. Ajatus on, että erityisesti vähäisempien voimavarojen kunnissa haettaisiin ratkaisuja yhteistyön kautta. Yhteistyötä tulee kehittää sekä kunnan johdon ja muiden toimialojen kanssa, muiden toimijoiden kanssa tai toisten kuntien kanssa. Yhteistyö on kuitenkin asia, jota on vaikea köydellä työntää. Pikemminkin kyse on köyden vetämisestä ja siitä, että köydestä ottavat kiinni mahdollisimman monet toimijat. Mitä annettavaa meillä lain valmistelijoilla ja laatijoilla on yhteistyön edistämiseen? Näin kaksi asiaa. Ensinnäkin toivon kiinnitettävän huomiota lain yleis- ja yksityiskohtaisiin perusteluihin. Niihin on panostettu tässä laissa, uskaltaisinko sanoa, poikkeuksellisenkin paljon. Taiteen ja kulttuurin toimiala on niin monimuotoinen, ettei sille ole ainakaan tähän päivään mennessä nähty mahdolliseksi laatia kaiken toiminnalla kattavaa puitelakia. Mutta koska kunnissa tapahtuva kulttuuritoiminta on, tai ainakin voi olla, kovin monimuotoista, ja silti tämä laki on kyetty laatimaan, pidän itse tätä lakia puitelain omaisena. Sellaisena se antaa kehystyksen kunnissa tapahtuvalle kulttuuritoiminnalle, ja sellaisina lain perusteluja on hyvä lukea. Olemme ajatelleet ja toivoneet perusteluihin panostaessamme, että niistä olisi hyötyä sille taulun laidassa yksinäiselle, kyhjättävälle, lain toteuttamista kunnossa vastaavalle virkahenkilölle. Oman näkemyksemme mukaan lain perustelussa on luettavissa jotakuinkin se, mitä tänä päivänä kulttuurin ja taiteen asemasta ja tehtävistä yhteiskunta- ja kulttuuripoliittisesti voidaan sanoa. Ja se, mitä sanotaan, pätee yhtä lailla kansallisella kuin paikallisellakin tasolla. Toivomme siis, että taulun laidassa reppuselässä kyhjättävä hahmo muutoin vielä tyhjää taulun maisemaa katsoessaan ja lain ja sen perustelut luettuaan voimaantuisi ja saisi itse tuntoa astua keskemmälle taulua ja alkaisi huuilla siellä taulun ulkopuolella vielä oleville tahoille, niille yhteistyötahoille,
joita hänellä tulisi olla ja joita hän tarvitsee niin kunnanhallinnon sisältä kuin sen ulkopuoleltakin ja myös muun muassa luottamuselinpuolelta. Kuunnelkaapa tätä, hän hihkaiskoon. Ei muuten kulttuuri ja taide ole ihan mitätön juttu meidänkään kunnan kannalta. Se liittyy sinuun ja sinunkin töihisi ja vastuihisi. Ja kuulkaas, ihmisiä vartenhan me täällä olemme ja työtä me teemme vai kuinka? Täällä laissa sanotaan, että ihmisillä on tarve ilmaista itseään ja toimia luovasti sekä tehdä ja kokea kulttuuria ja taidetta. Sanotaan sillä paljon muutakin. Ei kuitenkaan sillä, että me lain valmistelijat olisimme muita suuresti viisaampia, vaan niin, että tämä on ollut meidän tehtävämme paitsi laatia pykälät, myös tuottaa kehystys laille, jonka käytännön toimeenpanosta jää paljon teille siellä kunnissa toimiville vastuullisille ihmisille. Toinen tuki, joka meillä on annettavana yhteistyön edistämiseen kunnissa ja lain toteuttamiseen muutoinkin, liittyy sen 6. pykälään, jossa säädetään kehittämistehtävästä. Kyse on siitä, että ministeriö myöntää jollekin tai joillekin toimijoille hakemuksesta tehtävän, jolla vahvistetaan kuntien mahdollisuuksia toteuttaa lain tavoitteita ja tehtäviä. Kehittämistehtävä ei koske vain yhden kunnan toimia, vaan kehittämistehtävää tulee toteuttaa niin, että se on joko kattava alueellisesti laajemmin tai on valtakunnallinen. Näen itse niin, että kehittämistehtävää toteuttamalla on mahdollista alkaa täyttää sitä taulun maisemaa, jossa äsken oli vielä kovin yksinäinen kulttuuriasioista kunnassa vastaava henkilö. Kehittämistehtävää voi koskea monenlaista asiantuntijatukea, vaikkapa siinä yhteistoiminnan kehittämisessä, mutta myös muiden lain tehtävien toteuttamisessa. Se voisi onnistuessaan tuottaa käyttökelpoisia uusia malleja niin yhteistoimintaan kuin muihinkin toimintoihin lain tavoitteisiin ja tehtäviin liittyen. Kehittämistehtävän kohdentamista keskustellaan täällä tänään myöhemmin, mutta itse näen, että siinä onnistuminen on aika lailla keskeistä koko lain käytännön onnistumisen kannalta. Panostakamme siis siihen niin täällä asiaa käsitellessämme, hankehakemuksia laadittaessa, kuka niitä sitten tehneekään, kuin sitten niissä hankkeissa, jotka tulevat valituiksi tehtävää toteuttamaan. Toki meillä on tiedossa myös se, että lisärahoitustakin kuntien kulttuuritoimintaan lain uudistamisen yhteydessä olisi toivottu. Tämä tuli esiin selvästi lausunnoissa. Nyt niin ei voitu tehdä. Laki sai kuitenkin eduskunnassa hyvin suopean vastaanoton ja yhteinen toiveemme lienee, että vaikkapa sitten seuraavalla eduskunta- ja hallituskaudella tämäkin toive voisi toteutua tavalla tai toisella. Tässä suhteessa ja tässä tilanteessa sillä, miten uutta lakia lähdetään kunnissa käytännössä toteuttamaan, voi olla vaikutusta myös siihen, miten valtiovalta jatkossa tukeaan tulee osoittamaan. Loppuun pieni kuva elävästä elämästä, ja tämä on tosi. Kuulin tästä toissa viikonloppuna yhdeltä tuttavalta. Kyseinen henkilö oli ollut sellaisessa pienehkössä savolaiskunnassa klassisen musiikin konsertissa, ja sen jälkeen pihalla noin 80-vuotias nainen tehdessään potkukelkalla lähtöä kotiinsa oli puhutellut tätä tuttavaani ja sanonut, on se ihmeellistä, että meille täällä tämmöistä järjestetään. On niin hyvä ja levollinen olo. Kiitos.